hirteätä heinäkuun, kesäkuun alkua. Viileitä on, jopa pakkasia ollut Suomessa ensimmäinen päivä kesäkuuta. Jyväskylässäkin oli kohtuviileitä. Yöllä oli ainakin aika viileitä. Tosiaan kesäkuun puoli, kesäkuun vaihtunut. Viimeksi kuvasin reilu viikko sitten torstaina Harjulla. Nyt on se vajaa puolessa viikkoa kulunut. Ajattelin, että teen toisen videon. Tällä kertaa ohjelmassa on maastossa mäkivetoa ja en tuonne Halsilla kurulle verryttele ja kuvailen siellä sitten vähän näitä mäkivetoja. Kuvasta näkyy, juoksen hiekalla maastossa. Pyrin asfalttia välttämään mahdollisimman paljon tällä hetkellä. Takareisi on ihan ok, hyvä, parempaan päin. On lisännyt venyttelyä ja sitten asfalttia välttänyt. Hiirotakin on käynyt. Olisiko joku pakaralihaksen tulehdus, mikä kotiranta juoksella oli semmonen, tuli Instagramista tieto. Olisiko vähän samaa tyyppiä itselläkin. En ole tutkituttanut sitä edelleenkään erityisemmin, vaan toivon, että aikaisen hoitaa kuntoon. Tuntuu vähän pakarinen kireytenä ja vähän aika paljonkin kovempiin vauhteihin treeneissä vaikuttaa. 400 on pystynyt kuitenkin ihan hyvin juoksemaan nyt tällä viikolla. Torstaina meni ihan 8 kappaletta hyvin paremmin kuin Harjulla silloin edellisen videon kuvasi. Jopa 7.3-7.2 meni sitä ennen tiistaina. Kans lyhyitä vetoja, 300, nekin meni ihan mukavasti. Elikkä mukavasti tarkoittaa sitä, että takareiden kireys ei rentouteen tai semmoisen niinku tuntemuksiin vaikuta sitten juoksun aikana. Juoksukilometriä on tullut melkein normaali, 113 kilsaa viime viikolla ja siihen nurkille tälläkin viikolla tulee syvätkä lenkkelyt, vedot, pitkä lenkki. Pitkä lenkki on tosiaan se 20 ollut nyt, ei sen pidempi. Toinen, mikä on auttanut vaivatilanteeseen, on se, että hiilikuitu kengillä vetojen juoksemiseen on käytännössä lopettanut. Ne on juossut näillä perus adioksilla. Tässä on semmonen joku tämmönen, en muista mikä sen nimi oli, se pehmusteen, mutta superplasta kuvastaa. Mutta ei ole hiilikuitua, kohtuu ohut pohjaiset. Se ottaa siihen, että koko jalkapöytä tilkka työskentelee, mikä hiilikuitu sitten olisi siinä auttamassa. Ja on analysoinut, että se hiilikuitu voisi tuonne säteillä sitten tuonne pakaran seudun paikkeille. Toinen, mikä on jättänyt, niin on vähän sillä ylipehmeillä lenkkareilla juoksemisen. On nyt sitten jättänyt pois ja avannut näihin New Balancen 880
ihan perusleikkara. On laimennusta, mutta ei mitään ilmatyyli, pumpuli, tämmöistä ylimääräistä, niin tuntuu, että sekin myös tekee hyvää jaloille, kun jalat saa tehdä normaalisti töitä. Ja nilkka, pohkeet, jalkapöydä, pienet lihakset. Tästä on niinku muutos aikaisempaa, jonka uskon, että on kyllä auttanut tähän vammatilanteen paranemiseen. Siirryt asfaltilla tähän hiekalle ja kohta tuonne Halsilan maastoihin. Se on yksi, minkä on myös huomannut, niin ehkä lihaksista niin on vahvistunut sitten, kun on maastossa juossut paljon lenkkejä. Jalat on ihan peruslenkkarit. Siellä on nilkat. Jalat tekee töitä. Rasitusta tullut vähempi. No maantiellä juossut. Ja tosiaan tuntuu, että jonkinnäköinen herkkyyskin juoksuun on palaamassa. Ainakin viime viikon tai torstai 14 perusteella, niin kohtuu hyvin meni. Okei, palautus oli 1.5 minuuttia nelosissa, että saattaa vähän auttaa, mutta kohtuu niin renna tuntuisesti tuli. En tiedä, onko sitten vähän jumiakin vielä talven jäljiltä. Ja yleensä se kroppa vetää vähän jumiin, jos on jotakin polotusta tai vaivaa. Kohta 5 täynnä verryttely. Aika pitkä verkka. Nyt ei ole se 6 kappaletta. Ei mikään äärisin kova treenin tarkoituskaan olla. Tätä vähän juoksuvoimaa ja vähän hapenottoa rassata. Ja tuonne mennä ja tuolla päin tosiaan. Tämä on sitten hepätkä. Traavasegmentti tuolta punaiselta verkiltä tuonne. Tämä pieni mutka, kun taitaa lukea Karvitsan mäki. Matti Nykäsen mäki, semmoinen kyltti. Mutta sen Nykäsen Mattin vanha treenimäki löytyy tuolta. Sinne Traavasegmentti päättyy. Se on itse asiassa minuutti, jos juoksee perusvauhtissa viimeisen kovan juokseen, niin taitaa olla vähän allekin minuutin, mutta tähän tosiaan tein Stravaa vähän motivoidakseni ja voi vähän katsella. 3.05 taisi mennä kovin. Vetoit ihan ok. Loivahan tää on niinku monelle, mutta juostava ja hyvää vauhtia pystyy pitämään. Pieniltä takareiden venyttelytte menoksi. Taitan tähän pään kameran kiinni sitten ekan vedon aikana. Nähdään miten hyvin heiluu kamera, kun se remmi unohtui, olen vaan kiristänyt tätä päähän, niin unohtui kotiin. No, ei siinä muuta kuin tuosta vaan ja kello päällä. Siinä tulee. Tässä on luontopolku. Okei, siinä eikä Karmitsan mäki. Muistelin väärin. Leiko rennon reipas. Siinä tietysti
täällä luonnossa reenata kaupungin ja maantien sijaan. Ja kuuluu ne linnut kyllä laulaa, että alkukesän pesimiskausi menossa. Seuraavana kuvaus kiveltä. Palautusta mennyt 2 minuuttia. Siitä lähtee. Aha. Outo. 1.08. Sitten viimeksi lähtee punaisen kyltin väärältä puolelta. Mikään muu ei siltä selitä tätä näin, että aika vaihtelee niin paljon. 4 tehtyä, 2 jäljellä. Antero sanoisi, että jäljellä, eikä jäljellä. Ehkä se on keskisuomalaista murretta. Onko Keski-Suomessa murretta? Äänen painotus ainakin on yli Jyväskylästä. Jotenkin tähän tyyliin. No, pari vetoa vielä. 260 metriä suunnilleen on vedon pituus. 2 vetoa vielä tehty edellisten kuvausten lisäksi. Kyllä se siitä kyltit aika lailla on minuutti, vaikka melkein täysiä juoksee. Ehkä se viime kerralla se veto oli lähtenyt vähän väärästä kohtaa, kun se oli 53 sekuntia. Noin muuten niin ihan hyvä reeni ja hyvä fiilis. Tosiaan jalat tykkää siitä, kun saa täällä tuota pehmeällä alustalla juosta. Tuossa äsken etsin kameraa, en muista tarkkaan vähän mihin mä olisin piilon laittanut. Ja seuraavaksi mä etsin tota tikkua, jonka mä tänne, se teleskooppitikku, niin ihmisen tänne jätin. Eikä se löydy helpommin, mutta tosiaan hyvä tämmönen pehmeä pohja. Tekee jaloille oikein hyvää, voi suositella, kun se kunto nousee siinä, vaikka ei radalla vetäisikään vetoja. Aivan täysillä ei tarvi vetää, vaan sitä rennon kovaa. Ja näin. Et mikä valmentaja on, mutta jotakin ohjeita ja vinkkejä voin antaa. Loppuverkka tähän päälle. Sitten kun löydän sen teleskooppitikun täältä jostakin. Eiköhän se tätä jossakin ole. Mutta jatketaan. Löytyi tämmönen tosiaan teleskooppi, varsinhan tää on. Olette varmaan nähneet, siinä on tää jalusta myös. Saa tota kamera pystyyn laitettua. Hyviä osia tälle Insta360 merkille. Vähän arvokkaita, mutta ihan hyviä noin muuten. Ja tota verkkaa tekemään seuraavaksi. Täytyy sanoa, että kyllähän täällä järkyttävän kaunista on alkukesästä. Vihreitä väriä on eri sävyjä. Lehtipuissa on vaaleampia ja havupuissa tummempia. Kohta ne sävyt tasoittuu, kun kesä koettaa kunnolla. On toi joku tommonen tunneli lähtee tuosta. En tiedä kuinka pitkään, mutta Kangasvuoren ali kuitenkin menee. Tästä vedoista viimeinen veto 163 ehkä. Muut vähän alle. Anaerobisen kynnyksen hujakoilla pikkasen alle ehkä. En ole tykännyt vetää lauantai. Nyt tuo välireeni aivan nappilaudassa vaan. Tästä rennon kovaa. Tuntuma on tosiaan se, että vauhdit nousemaan päin ja juoksu rentoutuu ja lihakset toimii
toimii paremmin kuin ensiässä maastoissa, missä oli aikamoista räpeltämistä vauhtien puolella, että ei jalat vaan vienyt kovempaa. Toki se takareiden kireys vaikutti sitä ennen aika paljon ja silloinkin niin siihen suoritukseen. Tässä on kyllä jyrkkä kohta. Näkyy millä kengillä mä juoksen. Niin palaan se 880 kengillä tosiaan tällä hetkellä. On aina vuosia juossut. Viime kesänä kun se kantapää kipeytyi, otin kauden siihen. En oikein pystynyt näillä juoksemaan siinä vaiheessa, niin jäi sitten loppusyksystä ja talvesta näillä juoksimatta ihan kokonaan. Kantapää nyt kunnossa ja pystyn juoksemaan. Ja nämä on ihan hyvät kyllä peruskengät. Ainoa, että sitten vasen akilles on pikkasen se kiristelle. Ei mikään pahempi vaiva, mutta toinen jalka sitten. Ja oikeallahan se takareisi tosiaan vaivannut. Jee. Tämä on joku vuorilampi, mikä mahtaa olla. Nyt on kyllä joutsenäiset tuolla. On nätin näköistä. Vaikka nyt vähän viileitä on ja pilvistä. Se vähän pitempi loppuverryttely. Pitkä, mutta noin 5 kilsaa. Yritän tätä määrää kuitenkin kohtalaisesti tuli. 15 tulee tämän päivän treenistä yhteensä. Kyltissä lukee halsilla 1 kilometri sinne päin mennään, eli kotia kohti. Tosiaan keskisyke itsellä on lenkeillä 130 paikkeilla. Keskivauhti 4.40 ennen kuin 4.30. Sitten se on himmannut 10 sekuntia, niin jalatkin pysyy rennompina. Ja muuten lenkki kohta loppu. Videon teko, jos tykkäsit, paina peukkua. Voit kaverillekin mainita. Tämä treeni päättyy tähän. Moro. Aina vaan sitä vielä höpöttää. Siinä meni tuli vastaan tulijan. Ei silloin viitti tosiaan kuvata. Mutta kuitenkin videon teko kotiin lauantai päivä tänään juhannukselta alkaa kesäloma. Sitten 3 viikkoa työviikkoa vielä jäljellä. Mä tunnelin ja kamerassa mukaan. Moro. Aha, tunnelin päässä on valoa. Okei. Kausi saa hyvän päätöksen toivottavasti. Eli kilpailla pystyn täysipainoisesti sille, että olen tyytyväinen tuloksiin. Eli kohtuu hyviä aikoja pystyisin juoksemaan. Tänä vuonna 4.5 kuitenkin siirryn. Sekin semmoinen ratkaiseva ja merkittävä juttu. Kuopiossa on SM-ratakisat. 10 voisi siellä juosta. Tässä viikko ennen juhannusta jo 2 viikon päästä. Joka pian tulee, mutta pidetään mielessä. Moro.